Näytäs. Paskapesa kyllä. Ja paskapumpis. Tässä on minun dessu. Täytä itse. Mä näytän tätä punktiksi. Pumppi se puista. Nyt kun luiskauttaa Teslaa syvällä. Nyt kun luiskauttaisi vähänkin. Niin se olisi tippunut. Tää on ihan hyvä. Tässä on maski. Mä se on sitä. No. Siinä. Ota tuo kuule tuolta. Meni vähän yli kuulua. Tässä on mun hommas. Ota ne pirkuloiset kuulat. Shit. Oh, god damn it, I can't. Laitan ne sinne purkkiin. Joo, mä täytän vielä mun. Sun kanssa. Voi saata. Se meni vähän huonosti. Shit, joku tulee. Shit. Kerään nyt kanat. Louhtan näitä kuudet. Avaa se purkki. Avaa se purkki. Koska avaa se purkki nyt saata. Avaa nyt helvetti se purkki. Miuman. Älä vielä tuu, koska mä löysin tästä. Pikkuisen. Joo, Roope ei nyt tulo. Ja se on aika hyvä. Lopeta nyt jo saatana. Okei. Sä et enää ota sinne mitään. Laita vaan tonne ne kuulot. Tonne. Hirveet sählinkin. Roopen, eikö... Sä menetät oikeesti mun kuulot. Ja sä maksat sitä. Tomaksen on luvan sählinkiä. Vittu meni. Varattu äiti. Täällä on ainakin 300. Kohta Roope. 300. Kohta Roope on silleen, kun se tulee saatana mitä vittu. Nyt sä et enää ota. Toi menettää ihan vitusti mun kuulesta. En oo. Ei kai Roopella oikeesti. Ai mitä? Tätä. Mitä tätä? No. Kaasu. On. Olit sä sen kanssa? No en ollut, koska lähdin kun sillä sellainen UPS ja sillä on tämä. Sanoit, sillä on tämä. Ja tässä on mulla on se. Antihan tämmö. Mitä? Vittu, nyt lopeta saatana. Minä haen sen. No, sähläin saatanasti. No älä nyt vittu niitä sinne. Laita ne saatana sinne purkkiin. Saatana. Noin. Asettu valmiin Noan perässä.
No on sählä. Saatana. Mulla on ihan pari euroa täällä. Missä on Roope? Sun perseessä. What is this? Missä Roope? Aivan sama mennään softaamaan. Nyt joku teistäkin on rikkonut tän korkin, saatana. Markusta. Vittu niitä. Ydinpillu. Mikä se on? Joo. Missä? Hei. Noa. Sä pääsit YouTubeen vitun röökiäsken. Mä en kiinni. Paska! Nyt kun olisi ollut tää korkki auki, niin Mitä sä olisit sitten tehnyt? hypännyt täältä. Tuohon. Sitten sieltä, en kun haluat, hypätä vielä. En vielä koko. Se on kävettely. Ja sitten teen näin. Paina. Sitten mä tekisin. Vittu, jos nämä kuulat, tätä ei olisi ollut, kun tää kaatui näin. Niin, vittu, mä olisin hypännyt tästä tonne. Sitten olisin hypännyt vielä tosta hommasta tonne. Ja sitten tehnyt näin. Saatana ydinpillu. Moi moi.